Hei lukiolainen, sinussa on selvästi asiantuntija-ainesta. Oletko harkinnut uraa ministeriössä, EU:ssa, rehuteollisuudessa tai tutkijana? Ovatko maatalouskoneet ja automaatio sinulle tuttuja? Entä kiinnostavatko alkutuotanto, luomu ja lähiruoka? Maataloustieteet voivat olla sinua varten. Oletko kiinnostunut ruokaturvasta, kasvien tuotannosta tai biotaloudesta? Pohditko syitä pölyttäjäkatoon? Miksi puutarhassa riehuu sienitauti? Tai miten ilmastonmuutos vaikuttaa viljeltäviin kasveihin? Kasvintuotannon opiskelijana pääset tutustumaan näihin ja moniin muihin ajankohtaisiin aiheisiin. Kasvipuolella voit suuntautua agroekologiaan, kasvijalostukseen, kasvinviljelytieteeseen, puutarhatieteeseen, kasvipatologiaan tai maatalouseläintieteeseen. Opiskelussa pääset viettämään aikaa luentosalien lisäksi myös laboratoriossa ja kasvihuoneessa kurssitöiden parissa. Agroteknologian pääaineessa perehdytään maatalouden ja biotuotannon menetelmiin, työketjuihin, toimintaprosesseihin ja niissä käytettäviin koneisiin. Opinnoissa voi suuntautua maatalousteknologiaan tai maatalouden ympäristöteknologiaan. Opinnot sopivat erityisesti niille, jotka ovat kiinnostuneita tekniikasta ja sen erilaisista sovellutuksista, kuten 3D-mallintamisesta tai robotiikasta. Alan tiedepohja perustuu fysiikkaan, matematiikkaan, kemiaan ja biologiaan. Agroteknologiasta valmistuneet voivat työskennellä muun muassa tutkijoina, konesuunnittelijoina sekä maatalousyrittäjinä. Kotieläintieteessä opiskelu painottuu enimmäkseen anatomiaan ja fysiologiaan, kemiaan sekä tilastotieteisiin. Voit suuntautua joko kotieläinten jalostukseen tai ravitsemukseen. Ryhmäkoot ovat pieniä, jolloin opiskelijat ovat opetushenkilökunnallekin yksilöitä. Luennoilla opittua sovelletaan käytännössä niin laboratoriossa kuin omassa tutkimusnavetassa. Opiskelu keskittyy tuotantoeläimiin, mutta monipuolisesti opitaan myös harraste- ja lemmikkieläimistä. Maatalousekonomia sisältää maatalouspolitiikan, maatalouden liiketaloustieteen ja maaseutuyrittäjyyden oppiaineet. Luennoilla selviää esimerkiksi, miten politiikalla pystyy vaikuttamaan asioihin ja mikä saa yrityksen menestymään. Opinnoissa käsitellään laaja-alaisesti maatalouden kehitystä, hinnanmuodostusta ja globaaleja markkinoita. Kurssilla harjoitellaan myös tuotannon optimointia, tutkitaan maksuvalmiuteen vaikuttavia seikkoja sekä opetellaan omaisuuden arviointia ja riskien hallintaa. Maaperä- ja ympäristötiede tutkii maaperän ja vesistöjen ilmiöitä ja muutoksia. Opiskelijat pääsevät osallistumaan ajankohtaisiin tutkimuksiin, jotka käsittelevät esimerkiksi kasvien hiven alkuaineiden ottoa, haitta-aineiden riskiarviointia tai maaperästä vesistöihin sekä ilmakehään tapahtuvaa kuormitusta. Maaperässä tapahtuvia reaktioita ja prosesseja tutkitaan kemiallisin, fysikaalisin ja mikrobiologisin menetelmin. Valmistumisen jälkeen on mahdollista työskennellä esimerkiksi tutkimuksessa, valvontatehtävissä tai pilaantuneiden vesistöjen ja maaperän kunnostuksessa.